penguins_life. Moikka! Ja mä oon Nigel ja tervetuloa mun kanavalle. Tälle kanavalle mä teen sisältöä, jossa mä seikkailen Suomen luonnossa ja teen kaikkia projekteja. Tällä hetkellä meillä on tämmönen maalaussetuppi tässä. Aloitetaan maalaamaan. Ensiksi meidän pitää sekoittaa valkoista ja mustaa, että tulee harmaata. Mä ajattelin maalata taivasta ja maata, paitsi ensin tietty hahmottelu. Tähän tulee ehkä maata ja tuohon taivas. Okei, nyt aloitetaan. Taivas on nyt tehty. Tää on nyt valmis. Mä nyt annan tän vaan kuivua. Kiitti kun katoitte. Moikka!